Arttu, huomenna taas pelataan reilun viikon tauon jälkeen. Millainen suunnitelma teillä oli maajoukkuetaululle? Miten viikko sujui? No, maajoukkuetaulu viikko sujui ihan hyvin. Otettiin tai tiedostettiin, että meillä on tuossa loppuvuodesta ja jouluaikaan tulossa kuitenkin aika lyhyet tauot ja paljon pelejä, niin otettiin nyt vähän enemmän happea ja meillä oli niin sanottu omatoiminen viikko. Pelaajilla oli ohjelmat kyllä ja suunnitelmat kuinka harjoittelee, mutta ei ollut ohjattua toimintaa muuta kuin tuossa lauantaina käytiin sitten joukkueen kanssa yhdessä jäällä ja nyt maanantaina sitten aloitettiin tämä viikko uudestaan. On tehdä pieni katsaus tuon veskarin puoleen, millä mielen sä oot seurannut Olkinuoren ja Skarikin työskentelyä nyt kun melkein jo kolmannessa on runkosarja pelattu? No ihan ollaan oltu koko valmennustiimissä ja tyytyväisiä molempien maalivahtien tekemiseen ja sanotaanko, että molemmat on pelannut ja osoittanut tuota tekemistä nousujohteisesti tämän kauden aikana tähän hetkeen. Torjuntavasti on jakautunut ehkä vähän ennakoituukin tasaisemmin. Onko se yllättänyt, kuinka hyvä nuori Skarek on ollut illasta toiseen? No, torjuntavasti on jakautunut sen mukaan, että molemmat maalivahdit on saatu peleihin mukaan ja tietysti on haluttu, että molemmat maalivahdit onnistuu ja voitetaan pelejä. En mä tiedä, onko se ennakoitua. Ehkä jonkun mielestä varmasti voitu olettaa, että se olisi jakautunut toisella tavalla, mutta nyt se on mennyt näin ja mua ei ole yllättänyt se, että Jussi on pelannut hyvin eikä myöskään se, että Jakuba on onnistunut. No millaisia valmennettavia nämä herrat ylipäätään on? Olkinuora on nähnyt paljon eikä Skarekkaa ole mikään keltanokka, vaikka nuori vielä onkin. No niin kuin olen aikaisemminkin tuossa jo sanonut, niin molemmilla on tavoitteet korkealla. Haluaa mennä edelleen uralla eteenpäin, niin sellaisien kanssa on mukava tehdä työtä, koska he haluaa joka päivä tehdä hommia täysillä ja haluaa oppia ja kehittyä. Avaa vähän tuota teidän harjoittelua vielä, tai siis maalivahtien harjoittelua. Te olette tehty joka päivä, lähes joka päivä jäällä, mutta miten te käytte asioita porukalla läpi sitten jään ulkopuolella? No, jään ulkopuolella tietysti käydään läpi sitä videoiden kautta ihan yleisesti keskustellaan siitä tekemisestä, että tuolla itse jääharjoituksen aikanahan se kommunikointi ja tämmöinen palautehan on aika minimaalista, koska siellä pyörii joukkuereja, niitä ei siellä voi olla välissä koko ajan huutamassa, että siellä enemmän annetaan sitä vastuuta sille pelaajalle toteuttaa niitä asioita, mitä sitten yhdessä käydään tuolla jää ulkopuolella läpi. Käydään videoiden kautta sitä pelaamista läpi, käydään vähän vastustajien tiettyjä juttuja, mitä he toteuttaa pelissä ja pystytään siihen, mutta pitkälti ollaan silti siinä omassa tekemisessä ja siinä oman pelin kehittämisessä kiinni, eikä niinkään tuijoteta sitten ja yritetä muuttaa jonkun ulkoisen tekijöiden takia sitä omaa toimintaa. Pelotuksesta vielä, milloin päätös aloittavasta maalivahdista yleensä tehdä ja kuka sanoo sen viimeisen sanan sitten, että kumpi seisoo tolppien välissä minäkin ilta? No viimeisen sanahan aina tietysti sanoo päävalmentaja, kun se vastaa tästä koko toiminnasta, mutta kyllähän meillä semmoinen tietynlainen suunnitelma aina on sille viikolle, että kuinka me ajatellaan, että ne maalivahdit toteutuuko se sitten, se on toinen asia. Ja kyllä maalivahdelle annetaan sillä lailla aikaa valmistautua siihen otteluun, että he tietää ihan tarpeeksi ajoissa kyllä sitten, kumpi se ottelu tulee pelaamaan. No tällä viikolla kalenterissa on periaatteessa 4 peliä, joten pelutus varmasti jatkuu tasaisena myös nyt. No, sanotaan, että tällä viikolla on 4 peliä ja ensi viikolla on 3 peliä, että tässä on aika kova pelirupa, että varmasti sitä jonkun verran jaetaan, mutta katsotaan sitten, että missä suhteessa mennään, mutta Jussi aloittaa huomenna maalissa.